siis 76-1870-luvun taitteesta on aika lailla ylivertaisia projektisuorituksia. 9 kisat ja 3 henkilökohtaista mitalia. Jouni Jyrjälällä myöskin kovimmat suoritukset lukujen valossa tuolta varhaisilta vuosilta, 77,38, 61,1%, 84,82, pöytänsä 6. 84. Jouni Jyrjälä lykköspöytää melkein aina, mikä tuo tietysti aina tämän oman hauskuuden tästä vastuksen tason kautta sitten tähän suoritukseen. Sitten Mika. Mikä on äärimmäisen tasasta tulosta? 26 voittoa, 24 tasapeli, 24 häviötä. Yleensä kakkospöydällä 2008 Dresdenissä varamiehenä erittäin kova 77,8% tulosta 7/9 ja pöydänsä 13. Tuotosluku 25-60. Otetaan Tomia vastaavasti tässä, niin pelejä on muuten samalla tahdilla, mutta se 10 peliä, jotka puuttuu, ne on niin ollut häviöpelejä, joita on poistettu tässä yhtälössä. Mm-hmm. Eli 26-25, mutta on 13 häviöpeliä koko aikana. Ja, täällä on näitä erittäin upeita yli 2007 suorituksia. Tietysti Tromssa viimeisenä 2746, pöytänsä 13, 7/9. 2010 6/9 2717 suoritusluvulla. Dresdenissä 2701 suoritusluvulla ja Pekat oli 2006 vielä niin. 7/11 Ykköspöydällä kaikki. Taisi olla tuolla Ledissä kakkosella, mutta Kallio pelasi aika vähän pelejä. Joo. Se oli aika monta ykköspöytä pelistä. Joo, juuri näin. Ja Bergstrom vielä hänellä varhaisimmista suorituksista myöskin parhaat tulokset. Tuolla lähellä 60 prosenttia. Sitten on jäänyt pois tuota isoja ja oppinut sitten tuonne vuoteen 60. Tuossa on ihan vuoden 52 Helsingin henkilökohtaiset suoritukset ja sitten toi A-finaali, jossa on puolella pisteellä Länsi-Saksasta jäätytty toi 8. Ja niin kuin nähdään, niin Suomi tosiaan pelasi 5 miehellä. Joo. Mut siihen aikaan se oli pakko, ei ollut vaihtoehto. Joo, kyllähän nämä niinku tyypillisesti sanotaan, että noin kolme pöytää on ollut melko vakituisia jonkun ajanjakson ylitse. Ja sitten varamiehet on ollut niin sitten kuitenkin heikompi. Tämä on itse 74. Tämä on vaan katkaistu kahteen palaan, mutta sitten on alkukilta loppukilta saanut tässä oli semmoinen perä. Eli määrät on jakautunut suhteellisen tasaisesti kuitenkin. Kärki on pelannut eniten 17-18-17 peliä, 11-15-10. Mutta kaikki on peluutettu selvästi ihan niin kuin paljon. Ja Harri tuossa oli siis 5,5/11 siellä sivulla. Mutta Malralahan se pelasi paljon paremmin. Ei se toi ihan huono tuoksa ollut. Tuossa toi finaalitaulukko vielä. Neuvostoliitolta tuli 4-0 vuonnaan. Karpo, Korsunoi, Petros ja Kutsmi. Svaskia taa huilas, niin ei tullut. Sitten on Malta 80-90 tonna. Ja siellä se Harri tuossa oli 6/9 ja suoritusluvulla 2516. Yleensä 9.
sitten Dresden ja Bronze on vielä voimastu, niin lyhyempiä pelejä on vain 11 alussa tässä vaiheessa, mutta erittäin vielä suorituksia. Näissäkin näkyy, että joukkueet on pelutettu tasaisesti Dresdenissä. Lähiten pelejä on 8-11 kierroksesta. Hauska pikku juttu, mutta Dresdenistä mulla jäi peli muistaakseni vähän olisiko ollut vaan 8. Mä kävin ensimmäisellä kierroksella sellainen, että tietty olettamus oli, että ei nyt välttämättä tule hirveän kovin vastustajia, että saattaa tulla jostain toiselta mantereelta, niin mä ilmoitin sitten, että mä oon vapaaehtoinen lepäämään ensimmäisellä kierroksella, ja selvisikin, että siellä käytettiinkin kiitettyyn paritusta, ja meillä tuli Georgia, että vastaan, mikä ei ollut kaikille heikkoista. Mulla on erittäin hyvä tulos myös Georgiaa vastaan, että olisi mielellään pelannut, mutta joo, ihan joo. Myöhässä. Tällaisen Jubovaa vastaan. Mä laittoi kerran sinne jonkun muun sijaiskäsiä, kun se hävisi kanssa. Mä oon tannut voittaa Jubovaa vastaan joka ikisen pelin maan joukkueen. Joo, loistavaa. Näin, jokohan nämä kaulut alkaisi loppua. Nyt oli vaan muutamia poimintoja. Vanhoilta ajoilta. Kukas tuossa oikealla puolella oikein? Bobby Fischer. Se on Fischer, aivan oikein. Noi Larsen, Petrosian ja noi Fischer. Täältä ei ole näköjään nimiäkään peitetty. Tuo vasen yläkulma, sanotaan, että se on sieltä Moskovan keskus Shakti-kerhoilta vuoden 58, jossa niin Fischer Petrosian pelasi Blixtia ja Vasiko on siinä taustalla, joka tarinan mukaan hälytettiin hätiin. Vasen yläkulma, kuka pikkupoika? Se on Floor. Ei ole Floor. 12-vuotias. Eikä se Karkov ole. Se on Karkov. Anatoli Karpov, Allan Kivijaho. Se on ainoa yhtäläisyyden. Mutta suuriin pelaajiin. Ketä siinä vieressä on oikein varinkäs? Botvinni. Sitten siinä heidän alapuolellaan neljä nuorta miestä analysoivat. Oikean puolimmaisin on aika ilmeinen. Onko Spassky? Se on Spassky oikean puolimmaisin. Siinä on vuoden 57 Taal Larsen Pirke Spassky. Pojat taskusakin äärellä. Ja Botvinin 14-vuotiaan. Taimanovi ja Spassky Pilvin palatsissa. Ja niin edelleen. Okei, näihin tunnelmiin. Kiitoksia. Pidetään pieni tauko tuossa kuulemassa. Jatketaan tässä 2000-luvun pelaajista Tomi Nybeck ja Oiku Vilkasikin paikalla. Vilka on jo kertomat, mutta tämä voisi ihan lyhyesti todeta, että kun normaali urheilija haluaa päästä isoihin kisoihin, niin hän haluaa päästä olympialaisiin, niin sama on Sakin pelaajalla. Ainakin mun päässä on niin, että Sakin on toisen päässä, niin se on varsin hieno asia. Niin kysymys, että miten suomalainen Sakin pelaaja pääsee Sakin olympialaisiin, niin joukkue valitsee Suomen Sakkiliitto tai siis aikaisemmin keskustelun hallitus virallisesti, mutta käyttää asiantuntija apuna aikaisemmin maajoukkuetoimikunta, jonka sihteerinä oli Erkki Latvion paikalla, ja nykyään selotoimikunta, jonka sihteerinä Aude Kangas on paikalla. Niin nykyään meillä on jo kauan ollut sellainen systeemi, että erikoinen valintaluku lasketaan, yhdistetään eri suorituslukuja ja parhaista kilpailuista, ja sillä saadaan kuusi tai nykyään viisi parasta nimeä listatuksi, ja kautta aikoina aina on valittu tämän valintaluvun mukaan, eli se on täysin automaattinen, niin me tarvitsemme aina, että ei ehkä ole.